pulla. Tuhat metriä tästä pitäisi olla mukaan helppoa. Katsotaan. Tonne menee tuo 1000 metriä. Siitä menee kiekotrikki. Hyvä. Päästään lumihankeen. Lumibaana. Tiedän mikä on. Persaus taakse. Mäki meinasi kaattu. Punaisia nuolia pitää seurata.
istu. Joo, tää on aika pitkä ja kivinen tie. Jarruta. Mene vaan.
rauhassa. Hyvä. Siitä rauhassa vaan jyrkkä mutka. Ei niin ihan hyvä, että